elämässä kannustaa tietenkin eteenpäin mun oma perhe ja läheisimmät ihmiset, joiden kanssa tehdään kaikkia juttuja. Sekä tietenkin niin kuin liikuntaharrastus, että se on seurannut mua kaksi hevosten muodosta ja sitten triathlon uraa ja tämmöistä näin, niin siinä pystyy hyvin nollaamaan päänsä ja aivonsa, kun lähtee tuonne lenkkipolulle tai salille. No, maailman kannustavimmassa yrityskaupungissa tietenkin osataan pelata yhteen hiileen ja otetaan uudet ideat innolla vastaan, että ei lähdetä heti torppaamaan, vaan lähdetään niin kuin suurella mielenkiinnolla kuuntelemaan, mitä toisella on sanottavaa ja kehittämään niitä yhdessä eteenpäin.